No niin, se on taas tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkiä ei tarvita. No niin, tervetuloa. Ja nyt ollaan tällä kertaa osassa 48 ja elokuva olisi tällä kertaa nimeltään The Kentuckian ja suomennettuna Mies Kentuckista. Ja tämä elokuva on vuodelta 1955 ja tämän on ohjannut Burt Lancaster. Ja pääosasta löytyy myös Burt Lancaster, John McIntyre, Diana Lynn, John Carradine ja Walter Matthau. Ja musiikin elokuvan on säveltänyt Bernard Herrmann, näin isolla R:llä. Ja pituutta elokuvalla on 1 tunti ja 39 minuuttia ja ikäraja on 15. No niin, on raide jälleen, että tänään sitten heitäkin esittelyn hieman tämmönen Robin Hoodistavan lännen elokuvan, voisin sanoa. Eli Burt Lancasterin perinteisen Mies Kentuckista on siis tänään sitten tutkailuvuorossa. Ja ajallisesti tämä leffa, tässä leffassa heittäydytäänkin sitten hieman normaalia aikaperiodia kauemmaksi, eli 1800-luvun alkupuoliskolle vaihteeksi. Mutta, ja tämä leffa sitten sopii myös ihan hyvin kaiken ikäisille tällaiseksi niin kuin perheleffaksi, että aika kilttiä toimintaa tässä on enimmäkseen, mutta ihan sopivaa menoa. Mutta tämä on tämmöinen perhevesternimeininki, että vaihteeksi tämmöisiäkin. Joo, ja elokuvan siis ohjasi sekä pääroolitti Burt Lancaster, westernleffojen legenda ja muutenkin äijä tapaus koko ukko. Että sellainen trivia myös sitten, että tänään on myös aika ajankohtainen tämä leffa senkin takia, että tänään, 2. marraskuuta, Burt Lancaster täyttäisi tasan 100 vuotta, jos eläisi. Joten onneksi olkoon, Burt Lancaster, ja kiitokset hyvistä leffoistasi. Näin. Hyvä, Burt. Ja Burt näyttelee tässä rajaseudun seikkailijaa Elias Wakefieldia ja meidän kesken Big Eli. Eli iso karpaasi on. On hyvä, että ruudulle mahtuu, mokomaki. Ja Donald McDonald näytteli Elias Wakefieldin poikaa, Little Eli Wakefieldia. Eli tässä perheessä sitten on iso Eli ja pieni Eli. Että näin. Ja John McIntyre näyttelee Jack Wakefieldia, Eliaksen kauppiasveljeä, joka yrittää saada sen Eliaksen siirtymään sitten bisnesten pariin. Tosin vaihtelevalla menestyksellä voisin sanoa, että saisi se velipoika lopettaa sen turhanpäiväisen seikkailemisen ja hankkisi quote oikean työn, niin kuin sitä aina sanotaan. Että susta mikään tuu, lopeta se hölmöily ja hanki kuule Broidilta oikea duuni, hei. Ja maksan palkkaakin, jos jaksan. Joo, no joo. No mut semmosta jotain. Haha. Ja John Carradine näyttelee Fletcheria, tuimaa miestä, ja toi John Carradine hän on amerikkalainen näyttelijä, tai oli, joka tunnetaan paljon myös näistä westerneistä sekä myös kauhuelokuvistaan, sekä Shakespeare-laisista teatteristakin, mutta kuka nyt hemmetti oikeasti semmoista katsoo, en mä ainakaan mitään Shakespearein teattereita kattele kyllä ikinä. Tai voi sitä tietysti joku kattella, mutta siis ei mulla sitä mitään vastaa, mutta eipä tuu itse katsottua. Ja esimerkiksi John Waynein läpimurto länkkärissä Stagecoachissa vuodet 39, niin toi John Carradine on myös mukana jo menossa ja kuvassa. Ja hän oli New Yorkista kotoisia, kuoli vuonna 88 Italiassa Milanossa, 82-vuotiaana. Joten kevyet mullat siihenkin suuntaan, mutta hieno näyttelee tämä John Carradine. Ja Walter Matthau näyttelee Stan Bodinea, paikallista pahista, joka on ilmeisesti syntynyt ja kasvanut ruoska kädessään. Että jos tulee vähän niin kuin erimielisyyksiä, niin ruoska laulaa ja piiskaa tulee. Se on varma se. Ja Walter Matthau oli legendaarinen amerikkalainen näyttelijä ja myöskin New Yorkista, kuten Carradine. Ja monille varmasti enemmäkseen tuttu noista sen komedialeffoistaan, kuten esimerkiksi noista hauskoista ja hienoista Eksyt vanhat herrat-leffoista ja muistakin hauskoista komedioista. Tuo on meikäläisen suuri suosikki muutenkin aina toi Walter Matthau, että se on semmoinen komedian mestari, voisin sanoa. Ja, mutta vuonna 2000 hänkin sitten lehahti tonne yläkertaan, joten restikset vaan sinnekin ylös myös hänelle. Näin. Ja elokuvan musiikin on säveltänyt psykoleffan musiikistakin tuttu mies, eli legendaarinen one and only Bernard Herrmann. Ja sopivaa musiikkia kuullaan tässäkin leffassa myös Tärykalvojen leveydeltä, kyllä. Joo, DVDtä löytyy tällä erää jopa myös se traileri, mutta kohtahan sekin tässä nähdään tässä esittelyssäkin piakkoin, että kahtotaan kohta sekin. Okei, mutta mennäänpä seuraavaksi sitten esittelykuvaukseen. Noniin, sitten se on sitten esittelykuvausta. Elikkäs, Burt Lancasterin esikoisohjaus on loistava, koko perheen lännen elokuva. A.B. Kurtrie juniorin terävä ja ennakkoluuloton käsikirjoitus sekä Valkokankaan legenda Walter Matthaun voimakas suoritus ensiroolissaan täydentävät unohtumatonta kovimman kaliberin western-seikkailua.
Big Eli Wakefield ja hänen nuori poikansa Little Eli Wakefield ovat Kentuckyn kovanaamaiset seikkailijat. No joo, tosin en ehkä menisi kyllä itse ihan kutsumaan näitä kahta sankaria kovanaamoiksi, mutta jotka haaveilevat jännittävästä elämästä Texasin uudisasutuksella. He oppivat kuitenkin kantapään kautta, että suurin haaste toiveiden toteutumiselle ei ole sitten villi erämaa, vaan ihmiset, jotka he kohtavat matkan varrella. Niinpä, ihmiset ovat aina se suurin ongelma. Kyllä noista eläimistä ja muista ongelmista ei ole mitään ongelmaa, mutta kun ihmisiä tulee matkalle, niin sitten ne ongelmat vasta alkaa. Ja päädyttyään keskelle katkeraa perheriitaa, Big Eli kokee niin mielipuolen hengenvaarallisen raivon, jota siis näyttelee raivoisasti Walter Matthau, kuin kaunottaren rakkaudenkin. Ja pitäähän näissä leffoissa aina olla loveekin, hei. Kun ratkaisun hetket ovat käsillä, Eli ymmärtää, että ainut tapa selvitä hengissä on pysyä uskollisena periaatteilleen, kunnialleen ja unelmilleen. Näin, mutta pistetään seuraavaksi trivia-osuusvuoroon sitten. No niin, rykästään seuraavaksi tämä trivia-osuus sitten. Elikäs, tämä elokuva on legendaarisen komedialegendan Walter Matthaun debyytti Valkokankaalla. Ja samalla tämä leffa oli myös Vip Wilsonin viimeinen elokuva Valkokankaalla. Ja näinhän se elämän kiertokulku menee, että joskus sitä ollaan ensimmäisessä elokuvassa ja joskus sitten viimeisessä ja lopulta filmi katkeaa. Ja elokuva oli myös näyttelijä Burt Lancasterin ensiohjaus. Kaikki tosin eivät siitä sitten siihen aikaan pitäneet, mutta joten Burtti piti hiljaiseloa sitten ohjaamisesta noin parikymmentä vuotta tämän jälkeen. Mutta paskat noin kriitikot mitään tietää, että kyllä tämä on ihan oikeasti katsottava perhelänkkäri, että kriitikot mitään tiedä. Ja leffassa nähtävä jokilaivan nimi on Delta Queen. Ja elokuvayhtiö pisti rahaa menemään ainakin $10,000, että saisi aikaiseksi kunnon feikkisavut sieltä jokilaivan piipuista. Nykyisin uskoakseni saman saisi varmasti aikaiseksi hieman halvemmalla. Ja tämä elokuva on filmatisointi kirjasta nimeltään Gabriel Horn, jonka on kirjoittanut Felix Holt. Lukekaa se, jos kirjoittaa myös tämä alkuperäisversio kirjamuodossa. Ja elokuva on kuvattu luonnollisesti missäs muuallakaan kuin Kentuckyn luonnollisessa luonnossa, kuten esimerkiksi Cumberland Falls State Parkissa ja Levi Jackson State Parkissa, näin pari mainitakseni. Näin, mutta hei, nyt rutinat sikseen ja mennäänpäs katsomaan tämän elokuvan traileri ja katsotaan, että minkälainen meininki on tässä leffassa sitten näin. Ja palataan sitten leffan jälkeen vielä pieneksi hetkeksi tänne takaisin, mutta eiköhän katsota tämä traileri nyt tässä nyt. Noni, morjens nyt. None won more glory than the frontiersman who turned westward and marched into history, breaking new trails, searching for a new home in the wilderness, a freer life, realizing a dream of adventure. This is the story of one of them, a mountain of a man and his young son and two women. Sometimes people can ruin what they love. All we know, little Eli and me, was living free in the woods. Shooting our meals and following foxes. It's habit-like with us and hard to bust. And maybe it shouldn't be busted. The most colorful of all American eras lives again. The romance of the riverboats. The gambling lures that lay below. Where beautiful women played a man for a fool. When men leapt boldly into danger. And all barriers were swept aside. Pioneer contests, skill and power in frontier taverns. The dynamic star of From Here to Eternity, Apache and Veracruz, Burt Lancaster, in a notable first achievement as star and director. Co-starring Diane Foster, Diana Lynn. Introducing Donald McDonald. Pa! Pa!
taking me photographed in CinemaScope, print by Technicolor, released through United Artists, produced by Harold Heck, The Kentuckian. No niin, saa sitten tervetuloa takaisin taas sieltä Kentakin viheriäisestä trailerimaailmasta taas tänne suomalaisen DVD-salunan rentoon, mutta tänään myös hieman tunkkaiseen takahuoneistoon, mutta hieno ruska sentään näkyy tuolta akkunoista. Jee, mutta sellaista meno oli siis tässä leffassa, että eiköhän tuostakin saanut taas vähän käsitystä tämänkin leffan tarjonnasta ja niin edespäin, että eli kunnon koko perheen Robin Hoodimaista toimintaa ja seikkailua olisi sitten tarjolla tässä leffassa reiluksi puoleksi toista tunniksi. Eli ihan kiva pätkä melkein kaiken ikäisille. Okei, no ja ne ruoskeutut voi tietysti olla ehkä vähän liikaa perheen ihan pienimmille, mutta kyllä tämä muuten aika kesyleffa on, että kyllä tämä nyt silleen basically kaikille sopii. Ja hienoja maisemia on myös leffassa sekä sellaista vanhan ajan jännitystä ja toimintaa. Aitoa 50-luvun toimintaa. Ja kattokei kottakoi! Ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Ja meikään sitten Mad Dog Markkanen, ja on se vaan niin hienoa, kuulkaas, asua täällä ihan vaan täällä koti-Suomessa, että kun ajattelet, kuinka brutaalia ja hurjaa ja pelottavaakin elämä oli tuolla Kentakissa, niin kyllä sitä on ihan tyytyväinen, että asuu vaan ihan täällä koti-Suomessa vaan. Näin. All right, mutta se on nyt morjens ja mulskis nyt. Morjens.